Vuosi 2013, osa 5. Ruotsissa en muistanut sitä paikkaa, johon kävelin Jönköpingistä. Se oli Tranå. Sieltä otin sitten junan Södertäljeen. Siellä Ruotsissa olin siis metsässä 2 yötä pusikossa. En edes muista, minkälaisia paikkoja ne oli. Ihan neutraalia ja kivoja paikkoja varmasti. Ei ollut hyttysiä kovin paljon, eikä sadekuurokaan yllättänyt, niin kuin yllätti silloin ensimmäistä kertaa metsässä yöpyössä Virossa. Niin, mutta mä olin jo päässyt Tampereelle asti Tammerfesteille. Se oli kai ihan toiseksi viimeinen päiväni Suomessa, kun siellä olin tai sieltä tulin pois. Oliko se aikaisin lauantai-aamuna, kun tulin? Joo, oli. Sitten yksi päivä Helsingissä muistaakseni ja sieltä sitten KLM:llä lento Amsterdamiin. Ja mä olin tehnyt valituksen KLM:lle, että miksi ne yrittää kasvisruokailijoille tyrkyttää kanaleipää välipalaksi. Ja ne otti sen kuitenkin vakavasti, lupas Facebookissa laittaa eteenpäin asiakaspalautteeseen. Ja no niin, ehkä oltiin askelta paremmaksi päästy, kun ne tarjosi kananmunavoileipää. Nyt tällä reissulla sitten. No, se jäi meiltä syömättä ja sitten Amsterdamissa ei ollut kuitenkaan kovin pitkään odotus, 2 tuntia, ja siellä pystyi maksusta käyttämään nettiä, niin se sujuu siinä ihan mukavasti muistaakseni. Ja sitten se China Southernin lento Amsterdamista Guangzhouhun myöskin sujui ilmeisesti ihan hyvin, koska siitä mulla ei kovin vahvoja muistikuvia myöskään ole, että miten se lento meni ja edes sitä, että mitä kirjoja mä sen lennon aikana kuuntelin. Täytyy olla todellakin ollut sitten jo, olin ehkä vaan niin väsynyt sitten jo siitä reissaamisesta. Ja Guangzhoun kentällä Etelä-Kiinassa, sielläkään ei ollut kovin pitkä odotus, se meni kai jossain kahvilassa. En todellakaan muista. Sieltä sitten Sydneyyn. Ja Sydneyssä olin, oliks mä viikon verran, taisin olla, ehkä vähemmän. Siellä oli aika kylmä. Mulla on aina ollut Sydneyssä kylmä. Ja ilma on jotenkin ikävä. Se tekee sairaaksi. Yskittää. Ilmeisesti sen verran saastunut ilma. No, sieltä lähdin sitten Cairnsiin. Joskus heinäkuun viimeisenä päivänä varmasti. Ja kävelykärry oli edelleenkin mukana. Ja mulla oli edelleenkin tavarat. Tämä osa tavaroista, niitä joita en vielä ollut antanut pois, niin varastossa Sydneyssä kävin myöskin varamassa, vaihtamassa vähän tavaroita. Ja vielä oli se puolisen kuutiota, 0,6 kuutiota varastotilaa, noin 20 euroa kuussa, niin oli siellä Sydneyssä. No, sieltä lähdin kuitenkin Cairnsiin kärryineni lentokoneella. Cairnsissä kävin katsomassa entisiä eläimiämme, Blue ja Sumia. Sitten oli uusi koira, joku pikkuinen Jack Russell, en muista mikä sen nimi oli. Ja kissoja, Kittyä, Misua, Spartakusta ja Lolitaa. Kaikki ne tapasin. Spartakusraukka sairastaa kissojen aitsia. Sanottiin, että sillä ei olisi kovin paljon elinaikaa, mutta se saa ilmeisesti jotain steroidi tai muuta pistoksia, niin ihan okei se on. Ja söpösti aina tervehtii, työntää
nenänsä kättävästi ja kuolaa runsaasti. Misu ei aluksi ollut tuntea mua, mutta sitten kun mä menin sen ulkotarhan lähelle ja Misu siellä ikkunan toiselta puolelta katsoo mua ja kun mä kutsuin sitä Misu, niin yhtäkkiä sillä välähti muisti, että kuka tuo on ja sitten tuli mun luokse ja sitten mä menin sohvalle makaamaan ja niin kuin ennenkin Misu tuli siihen mun rinnan päälle istumaan ja tuijotti mua silmiin. Yritti viestittää, että kuka täällä on pomo. Alfa Uros. Se Misu. No niin, täällä ollaan. Toista päivä muuten etikossa. Tuossa on Bluey, vanha 11-vuotias. Red Dog, punainen koira. Tässä on Foxy. Löytökoira, kadulta löydetty koira. Tämän vuoden alussa tulee toimeen muiden kanssa erittäin hyvin. Kyllä. Ja missä sitten muita eläimiä? Misu on täällä. Misu ujosteli vähän eilen, mutta nyt on jo ihan okei. Siellä on Misu. Joo, Misu siellä, joo. Jokaista askeltani seurataan tässä talossa. Vähintäänkin kaksi silmäparia, useimmiten enemmän. Kiti on täällä, Kitin kanssa oltiin päivänokoisella, Kiti nakkui mun maan päällä. Ei ois parasta kuule mennä noin lähelle Kitiä ja sieltä tulee raapasua ja kovaa. Ehkä. Noin siellä. Sitten hankalimmissa paikoissa on kissojen aitsia sairastava. Svartakus oli tuolla. Svartakus. Joo. Hello. Yeah. No se ei tässä näe, mutta puskee mun kättä vasten ja kehrää. Spartakus aina kuolaa myöskin. Ja täällä on vielä nämä mun tekemät kissojen kiipeilyhyllyt seinillä. Ja tuolta me löydettäis Lolita-kissa. Tuolta kaapin ylähyllyltä. Varmastikin on siellä Misua piilossa. Onko? On siellä Lolita. No, siitäkään myöskään ei kukaan näe. Haistelee kättä. Puskee vähän kättä vasten. Ja tuntee, jos olisin ihan tuntematon, niin karkuun lähtis. Ja yksi vielä puuttuu. Sumikoira. Sumi on yleensä ulkona omissa oloissaan, jossain tuolla auringossa köllöttelee. Katsotaanpa tulisiko se. Sumi! Sumi on siellä. Nyt on koko pesue laskettu ja yksi tulokas vielä kaiken lisäksi. Itse asiassa mulla oli tarkoitus yhteen asuinyhteisöön, taiteilijoiden asuinyhteisöön käydä tutustumassa. Ja sinne saavuinkin aamupäivällä joskus ja sen verran tutustuin, että päätin jo illalla lähteä sieltä pois. Ei ollut mun paikka. Ensinnäkin, että se oli Kansasissa alhaalla. Mulla oli tavoitteena
löytää paikka jostain kurandasta tai sieltä ylhäältä vuorilta, Tablelandsin ylängöltä, jossa olisin voinut muutaman viikon viettää ennen kuin lähtisin kävelemään kohti etelää. No niin ei sitten käynyt, mutta olin ystävieni Albertin ja Rosien luona sitten yötä ja majailin heidän luonaan ja heidän kanssaan kävin muutamissa paikoissa siellä seudulla. Muun muassa yksi lauantai-aamu käveltiin Albertin kanssa kurandaan ja se kävelypolku, jonka Albert tiesi, meni hyvin läheltä meidän entistä taloa. Mä olin yrittänyt sitä etsiä joskus 2008-2009, että olisin voinut tehdä kävelylenkkejä siellä. Harmittaa sikäli, se olisi ollut tosi kiva lenkki tietää. Mä olisin voinut sinne vaikka koirien kanssa mennä. Mun käsittääkseni se olisi ollut aika turvallinen myöskin koirille, sikäli kun sinne olisi koiria saanut viedä. Aikaisin aamulla olisin voinut viedä kuitenkin. Käveltiin kurandaan sieltä vuorilla kurkevan rautatien vierustaa osittain ja sitten sen rautatien yli taikka ali mentiin yhdessä vaiheessa myös. Joo, ja sitten seuraavana päivänä sain uudestaan autokyydin kurandaan ja kurandasta sitten Granite Gorge kansallispuistoon, jossa oli hyvin edullinen telttailu. Sinne he sitten jättivät mut kärryineni ja mä ensin vietin siellä 3 päivää tai 3 yötä muistaakseni, vai 2, kun niitä oli niin kenguruita tai vallabeita katsellen ja ympärillä kävellen ja leväten. Ensimmäinen yö teltassa Australian paluun jälkeen. Mitäs mä oon ollut täällä? Onko ollut kohta 2 viikkoa? Kyllä. Ja viikon Cairnsissa tai Cairnsin seudulla. Ja en ihan metsässä, vaan tämmöisellä leirintäalueella, hyvin syrjäisellä edullisella leirintäalueella. Täällä on kuitenkin jonkinnäköinen vartiointi, suihkut, jopa lämmintä vettä, vessat. Ja tässä uudessa amerikkalaisessa hubbaten teltassa olin todellakin yön. Hyvin pitkä yö, koska pimeä tulee 7 maissa. Niin ei ole juuri muuta tekemistä kuin kännykkä. No netti siinä on ja nukkuminen, mutta netti ei oikein hyvin toimi täältä. Ei toiminut illalla, mutta nyt aamulla toimii taas. Täällä on todellakin näitä vallabeita ja runsaasti lintuja, kuten kuuluu. Tuolla on joki. Tämä on siis Granite Gorge. Mariban kaupungin lähellä. Täällä aion olla tiistai-aamuun saakka. Suomen aikaa maanantai-iltaan. Ilma oli sen verran raikas, mutta lämmin kuitenkin, että mua siellä teltassani nukutti todella makeasti päivin ja öin. Että pitkiä yöunia tuli vedettyä. No, sieltä sitten lähdin kävelemään kohti Athetonia ja muita Tablelands ylängön pikkukaupunkeja. Siellä oltiin Nancyn kanssa käytykin autolla automatkoilla silloin kun Cairnsissa asuin. Mutta kävellen se on tietysti vähän eri asia. Ja sieltä sitten Innisfailiin. Innisfailia kohti kävelin valtatietä.
aika paljon tietöitä oli siellä pohjoisessa Queenslandissa, koska siellä on ollut pyörremyrskyjä ja tulvia, niin hallitus on antanut hyvin paljon tienparannusmäärärahoja. Aika usein kävi niin, että jouduin olemaan varovainen siinä, että miten pääsen sen tietyömaan ohi. Ja muutaman kerran turvallisuudesta vastaava mestari otti mut autoonsa ja kuskas mut sen työpaikan ohitse. Mä olin päättänyt, että mä kävelen oikealla, niin kuin jalankulkijan kuuluu, täällä missä on vasemmanpuoleinen liikenne. Ja kävelin siis liikennettä vastaan. Ja siitä ilmeisesti muutamat ei tykänneet. Muutamassa kaksi poliisimiestä käski mut tuossa matkan varrella niin kävelemään vasemmalla. No, sitten Tasmaniassa mä omaksuin sen, että aloin kävellä vasemmalla. No, Innisfailiin ja South Johnstoniin, siellä olisi asunut Jokisalon Vesa, toisen polven siirtolainen, johon olin jossain vaiheessa tutustunut, mutta en sitten jostain syystä halunnut ottaa yhteyttä ja käydä vaikka kahvilla tai pyytää yön sijaa. Olisin kyllä voinut, mutta sitä jotenkin kun yksinään siellä kävelee, niin jotenkin tykkää siitä yksinäisyydestä välillä, että ei edes halua käydä ihmisasumuksissa aina. Toisinaan sitten haluaisi, mutta sitten jos ehkä paikkaa tarjolla. Ja sitä oli jo yli 10 vuotta, kun mä olen Vesan tavannut, että mä en edes tiennyt, että asuuko se sillä paikoilla enää. No. Innisfailista sitten lähdin kävelemään valtatietä kohti pitkin Mission Beachia. Ja Mission Beachillä olin sitten elokuun 13. päivä, eli vajaa 2 viikkoa siitä, kun olin lähtenyt sieltä Kurandan liepeiltä. Ja Kurandassakin muuten jäi tapaamatta Ken, entinen työkaveri. Ja mä olin saanut majoituksen yhdestä perheestä Mission Beachillä, joka on semmoinen vähän turistipaikka. Niin siellä mä sitten vietin syntymäpäivääni isäntäväelle kertomatta ja kävin syömässä pizzaa, kasvispizzaa ilman juustoa, eli vegaanipizzaa. Mission Beachillä, Pohjois-Queenslandissa, Australiassa, 50-vuotispäivän aattona, niin tässä mietin, että mitä kivaa sitä tekisi. Sitten kun tarkemmin miettii, niin eihän tässä tarvi mitään muuta tehdä kuin sitä, mitä nyt tee. Mitä vanhemmaksi tulee, sen mukavammaksi elämä käy. Nyt on syntymäpäiväni, tiistai 13. elokuuta. Täytin 50. Olen Mission Beachillä Pohjois-Queenslandissa, Cairnsista jonkin matkaa, olisiko 100 kilometriä eteläänpäin. Olen kävellyt tänne Maribasta, tuolta ylhäältä vuorilta. Olen viettänyt pari päivää täällä tuttava perheen talossa. Käytössäni on yksi lastenhuoneista. Perheen äiti on Hollannista, siksi nämä hollanninkieliset sarjakuvalehdet täällä lastenhuoneessa. Tämä on hyvin kaunista seutua.
Tämä Korallimeren rannikko. Kassavarilinnut. Kassavarilinnut ovat yksi tämän seudun tavaramerkki. Niitä ei tosin nyt ole näkynyt 10 vuotta sitten, kun olin täällä leirintäalueella. Muistaakseni nähtiin yksi. Siellä jossain metsässä. Olisin halunnut jäädä tälle seudulle joksikin aikaa. Jopa suunnittelin sitä, että vuokraisin jonkun huoneen tai asuntovaunun tai vastaavan jostain maaseudulta ja pitäisin kittikissaa luonani kuukauden pari. Mutta se nyt näillä näkymin ei onnistu, joten jatkan matkaa etelään päin. Kärryni on alakerrassa. Vain tarvitsevani tavarat ovat täällä. Katsotaan, missä me nyt ollaan. Jossain tuolla. Kensistä etelään. Okei. Suomi on sitten tuolla jossain ylhäällä. No, mä en tuosta nähnyt, missä se on. Mutta okei. Ja tässä on mun tietokoneeni. Mulla on sille tämmönen miniläppäri. Sille rakennettu erikoisteline, jolla sen saa tällaiseen kulmaan, josta sitä on helppo käyttää niin, että voi katsoa erittäin läheltä. Pyöri joo. No, terve vaan Timo. Mä olen Jiri Niikkinen ja kävin hakea tässä muutaman pullon ja ajattelin vähän laulaa sulle syntymäpäivän onnitteluja tässä samalla. Eli... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Primo. Happy birthday to you. Sanomat. Ja nyt sitten kävelen Bingle Baystä kohti Mission Beachia. Nyt 13. päivä elokuuta 2013 ja minä olen 50. Vanha tai nuori, sillä ei ole merkitystä. Olen molempia yhtä aikaa ja välillä toista ja toista. Ne ovat vain määritelmiä sanoja. No, mitä vanhemmaksi elää, sen joviaalimmaksi sitä tulee ja elämä muuttuu mukavammaksi. Toivotaan, että tämä kehitys jatkuu. Olen ollut talossa tuttava perheen luona sunnuntaista alkaen, eli 2 yötä. Ja vielä 1 yön olen ja sitten huomenna aamuna, keskiviikkoaamuna 14. elokuuta lähden kävelemään sen kärryn kanssa kohti etelää, Cardwellia, Townsvillea. Nyt on helppo kävellä tämän kävelysauvan kanssa, kun ei ole kärryä vedettävänä eikä työnnettävänä. Tosin se kärry on erittäin mukava väline. Se on parempi kuin polkupyörä, koska sitä voi välillä työntää edessään ja välillä sitten taas vetää perässään. Ja siinä voi käyttää myöskin käsilihaksia. Tähän harjoittaa niitä. Mission Beach on hyvin kaunista seutua. Tästä muutama 10 kilometriä, eli minulla noin päivän matkan päässä on Tully.
niminen kaupunki, joka on enemmänkin maanviljelysseutua, sokeriruon viljelysseutua, ja siellä on asunut ja asuu ehkä vieläkin eläkkeellä monia suomalaisia sokeriruon leikkaajia ja myöskin sokeriruon viljelijöitä. Ja niitä on tässä matkan varrella Townsville ja myöskin Ningamissa. Muualla. Mullakin on muutamia suomalaisia tuttuja täältä jo vuosien takaa, mutta en ole niitä nyt pysähtynyt moikkaamaan. Jokisalon Vesa olisi voinut käydä katsomassa tuolla South Johnstonissa, mutta enpä ollut oikein kyläilypäällä silloin.